Terve ja tervetuloa juttelemaan Polar Ignite 3 rannesykemittarista. Käydään tänään tätä mittaria läpi. Mä kerron, että mitä sä saat, kun sä ostat tämän sykemittarin ja sitten, että kannattaako sun tätä ostaa ja mitä sun pitää tietää tästä mittarista. Tämä Ignite-sarjahan on tämmönen fitness-hyvinvointisarja, eli ehkä se kohderyhmä on enemmän suuntautuu tuonne naisiin kuin miehiin. Miehiä varten on ehkä sitten toi Pacer-sarja. Eli sykemittari on semmoisen kuntoiluun ja hyvinvointiin. Käyt välillä vähän salilla juoksentelemassa, hiihtämässä, pyöräilemässä, uimassa, mitä nyt keksitkin, mutta se sun liikkuminen ei ole semmoista 6 kertaa viikossa tyyppistä liikkumista. Eli kun liikut ja pidät itsestäsi huolta, niin kuulut kyllä tämän mittarin kohderyhmään, että sinänsä ei mitään huolta. Kun katsotaan tätä mittaria vähän tarkemmin, niin ihan ulkopuolelta takaa löytyy Precision Prime rannesykemittari. Se, mikä on huomattavaa, niin tästä kellosta löytyy vain yksi näppäin, joka on tuossa kellon vasemmalla sivussa, ja muuten sitten toimii kosketusnäyttö, ja sillä sitten liikutaan kellon valikoissa. Edestä löytyy AMOLED-näyttö, varsin kirkas sellainen. AMOLED-näyttöhän nyt on sitten tullut rannesykemittareihin, halutaan me sitä tai ei, ja semmoinen löytyy nyt myös Ignite 3. Mun mielestä ei nyt olisi välttämättä ollut. Polarilla aika hyvät näytöt ollut aikaisemminkin, mutta se on tätä päivää, että näissä on AMOLED-näytöt, niin semmoinen nyt sitten löytyy tästäkin. AMOLED-näyttö on tosi kirkas, näyttö on mukava käyttää, niin ei mitään pahaa sanottavaa siitä. Vaikka kello on ehkä suunniteltu tämmöiseen vähän kevyempään käyttöön niin sanotusti, niin kellosta löytyy kuitenkin Polarin hyvät unen seurannat, rasituksen seurannat ja sitten kaikki treenidata ihan niin kuin kalleimmistakin malleista, eli sieltä ei olla niin menty tinkimään. Sama homma on ollut aikaisemmissakin Ignite-versiossa ja sen takia mä oon tykännyt näitä käyttää. Kellot on pirteitä, tavallaan helppokäyttöisiä ja kuitenkin ne tallentaa sen saman datan, minkä niin kalliimmatkin kellot. Jos katsotaan unen mittausta, niin kello tarjoaa sulle unen eri vaiheet ja miten palauttavaa se sun uni on. Näet sieltä sitten eri osa-alueet ja kuinka paljon saat niistä pisteitä ja sit se vertaa siihen aikaisempaan 28 päivän keskiarvoon, että ootko nyt nukkunut hyvin huonosti. Se, mikä heti täytyy sanoa, että jos sulla on usein treenaat just ennen nukkumaan menoa, niin sit Polar kyllä rokottaa, koska se mittaa sitä unta erityisesti sen 4 tuntia siitä nukkumaan menosta. Niin sitten ainakin joku allekirjoittanut saa vähän huonoja pisteitä. Mutta joo, ei nyt moittimista. Kyllä se nyt sitten sut käräyttää, jos oot nukkunut huonosti. Sitten rasituksen mittauksesta, niin mittarista löytyy Training Load Pro, joka näyttää tavallaan sitä kuormaa, mikä kertyy eri harjoituksista. Jokaisesta harjoituksesta saat tietyn määrän pisteitä. Jos harjoitteet liikaa tavallaan siihen keskiarvoon, liian nopeasti nostat sitä harjoittelukuormaa, niin sitten se varoittelee, että nyt olisi syytä jäädä vähäksi aikaa sohvalle tai sitten on vaarana sairastua tai tulee loukkaantumisia ynnä muuta. Ja sitten taas toimii myös toisenkin päin, kannustaa sieltä sohvalta ylöspäin. Mittari tarjoaa myös erilaisia harjoitusvaihtoehtoja. Jos nyt et oikein tiedä, mitä tänään tekisi, niin sitten sieltä FitSpark näyttää jonkun harjoituksen, että mitä jos vaikka liikkuvuutta tai joku peruskestävyysharjoitus tai voimaa ja näyttää sulle valmiit liikkeet, kuinka tehdä. Eli osaa myös opastaa, ei nyt tarvitse sillä tavalla itse keksiä, jos ei ole ihan selkeää visiota. Kello sitten opastaa myös juomisten ja syömisten kanssa sen lenkin aikana, jos tuntuu, että unohtuu se juominen, kun on kuuma ja juokset, niin saat apua tai sitten näyttää, että kuinka paljon energiaa tulee sitten rasvoista tai hiilareista sen lenkin aikana. Ja lopuksi tietysti näet hyvät tarkat datat siitä, että minkälaisen lenkin olet tehnyt ja sitten, että minkälaista historiaa on nyt kertynyt tästä harjoittelusta ja kuinka paljon on tullut tehtyä vai tuntuuko vaan, että on tullut paljon tehtyä. Tosin tässäkin ehkä se varoittava sananen, että tässäkin mittari peilaa sitä edellistä 4 viikkoa. Että kyllä sä tällä itsesi ylikuntoon saat ja harjoiteltua liian kovaa, jos vaan jaksat pitää yli 4 viikkoa sitä kovaa intensiteettiä päällä, niin mittari rupeaa näyttämään, että vielä voisi varaa kiristää, vaikka oikeasti olet ihan tapissa. Että siitä lievä varoituksen sananen. Nämä unenseurannat ja sitten harjoituskuormat on mun mielestä ne tärkeimmät ominaisuudet, tai lähinnä mitkä on mulle tärkeimmät. Mutta toki myös löytyy ilmoitukset, musiikin hallinnat ja päivittäiset sitten askelten mittaamiset, kerrokset ynnä muut tämmöiset. Jos haluat niitä seurata, niin se onnistuu myös vallan mainiosti. Sitten asioita, joita sun pitäisi mun mielestä tietää tästä sykemittarista on se, että tässä on se kosketusnäyttö. Jos sä harrastat ulkoliikuntalajeja niin, tai sitten uintia tai tämmöistä, niin
se kosketusnäyttö toimii myös hanskojen kanssa jotenkuten, mutta jos haluat niin kuin kierroksia merkata tai muuten tykkäät käyttää mittaria sitten siinä lenkin aikana, niin eihän se oikein hanskat kädessä onnistu. Se vaatii sitten aina, että otat sen hanskan pois kädestä, siis talvella. Kesällähän ei ole mikään ongelma, että saat sitä kosketusnäyttöä rullattua. Ja jos sataa kovasti vettä, niin sitten sen toiminnallisuus, miten se toimii, niin on sitten aina vähän arvailujen varassa. Eli siitä pieni varoituksen sananen. Ja sitten on ihan pakko mainita akun kestosta. Eli koska mittarissa on AMOLED-näyttö, niin se kuluttaa enemmän virtaa kuin nämä normaalit näytöt, mihin me ollaan viime vuosien aikana totuttu. Näyttö ei ole koko ajan päällä, se aktivoituu ranneliikkeestä. Voit säätää kirkkautta, siinä on 3 eri tasoa. Voit saada sitten kellon ajan viisarit näkymään siihen näyttöön, tai sitten se on täysin pimeänä. Ja vaikka sitten laitat harjoituksessakin, että näyttö on aina päällä, niin se ei tarkoita, että se koko ajan niin on perinteisen tapaan päällä. Kello tekee kaikkensa, että sen sammuttaa sen näytön aina mahdollisimman nopeasti säästääkseen sitä akkua. Se, mitä täällä netissä luvataan, että kesto 30 tuntia treenitilassa ja virransäästö jopa 100 tuntia tai kellotilassa 120 tuntia, niin ei mun mielestä näihin lukemiin ei päästä normi arkikäytössä. Kun sä hankit kellon, sä katot sitä ahkerasti ja sitten sä huomaat, että no, nyt on akku vähissä, niin semmoisessa alkuhuumassa niin sitä tulee latailtua aika nopeasti, mutta nytkin kun mä oon tässä tätä kelloa testaillut aika kauan, niin sit yllättävän usein päätyy siihen tilanteeseen, että sä käyt illalla lenkillä ja sitten on vähän sieltä, no unohat sen kellon, että tavallaan ala lataamaan. Siinä on ollut vaikka lenkillä lähtee se 40% akkua ja sitten kun tuut lenkiltä, siellä on 25 ja sitten oot menossa nukkumaan, niin sitten se onkin joku 20 tai sitten alle. Ja voit päätyä helposti siihen tilanteeseen, että aamulla kun rupeat sitten katsomaan, että no mikä se on tilanne tuossa, miten tuli nukuttua viime yönä, niin sitten kello ilmoittaa, että ei se ole mitannut sitä viime yötä, koska akun varaus oli niin pieni. Tai sitten sä lähdet aamulla nopeasti töihin ja huomaat töissä, että no eihän tässä enää mulla olekaan mittarissa akkua, että mitä sitten on. Eilen siinä oli vielä 30-40 pinnaa ja nyt se on tyhjä. Se on myös mun mielestä huomioitava, että kun tai ei ole niinkään ehkä tähän Igniteen liittyvä, mutta kun on AMOLED-näyttö, se vie enemmän virtaa. Kun sä tuut töistä ja oot lähdössä lenkille ja nopeasti vaihdat kamat, huomaat, että sulla on kellossa vähän virtaa ja laitat kelloon lataukseen. Normaalisti se ehtii siinä vaiheessa ladata sen 10% ja kun vaihdat niitä kamoja ja sitten sä pystyt juoksemaan sen lenkin. Mutta tässä kun tämä helposti vie 10, 15, 20%, riippuen toki, että miten pitkän harjoituksessa olet tekemässä, niin se ei välttämättä riitäkään, vaan sitten sä jäät odottamaan ihan kiltisti, että se kello latautuu. Ja jos on oikein tämmöinen tiukka aikataulu, niin kuin esimerkiksi mulla on välillä, niin mulla ei oikein riitä motivaatio siihen, että mä istun ja odotan, että se kello latautuu ja sitten se aika on kokonaan pois mun lenkistä, koska mun pitää tulla kotiin tiettyyn aikaan. Mä en pysty jatkamaan sitä lenkkiä toisesta päästä. Harmittaa usein, tai on harmittanut usein. Tämä nyt haluan sanoa. Yes. Mutta jos sä käytät kelloa normiarjessa ja sä latailet sitä, niin ei se nyt ihan hetkessä, ei sun tarvitse päivittäin sitä ladata. Kunhan nyt muistaa katsoa vähän, että miten lenkit menee, niin joka toinen päivä, joka 3. päivä latailet. Jos tämä on sulle ok, niin sitten ei ole mitään ongelmaa. Jes, kokonaisuutena hyvä kello, mutta sitten kun olet ostamassa kelloa, niin Polarin kelloista siellä on se Pacer. Se on suurin piirtein saman hintainen. Tämä oli 300 vähän päälle. Niin kumman sä ostat, jos sä harrastat juoksua tai sitten suhtaudut vähän aktiivisemmin siihen harrastamiseen, ota se Pacer. Mä tein siitä oman videon ja mun mielestä Pacer on parempi kuin tämä Ignite 3. Sitten löytyy enemmän nappeja ja sillä ehkä mukavampi käyttää. Sitten taas kevyempää, käyt satunnaisesti kävelemässä tai muuta, niin sitten jos tykkäät tästä, niin Pacerissähän ei löydy AMOLED-näyttöä. Jos tykkäät tästä enemmän, niin osta tämä. Jos mennään muihin kelloihin, merkkeihin, niin sitten Suunnon puolelta, niin esimerkiksi Suunto Race maksaa 150 enemmän kuin Ignite 3, niin se ei sitten ehkä ole enää niin aloittelijan kello, kun alkaa hintalappu olemaan 450-500 euroa. Että jos alat harrastamaan, niin ostatko sä sitten heti 500 euron sykemittarin, niin kyllä se vähän yskytyttää siinä hyllyllä. Ja no, sitten riippuen, että sieltä Suunto Vitosta ehkä tarjouksesta siitä eri versiot. Jos on hyvä tarjous, niin sitten hyvin hankala sanoa, kumman mittarin kanssa lähtisin kotiin. Se on enemmän sitten ehkä siitä, että kumpi maailma sua enemmän kiehtoo. Voisi jopa sanoa, että se Suunto Vitoinen
ehkä lähtisi sitten se Pro-versio. En ole ihan varma. Aika hankala paikka. Mutta toisaalta ihan sama kumman kello otat, niin ne on suurin piirtein samanlaisia. Nyt kun mä mietin, niin ehkä mä kallistuisin sittenkin tähän Ignitein 3 puolelle. Sitten jos mennään tuonne Garminin leiriin, niin sieltä löytyy FIFO Active 5. Se on itse asiassa tuossa sun jalkojen juuressa. Mun pitäisi testata se sykemittari kohta. Mutta näin jos ihan speksien perusteella arvioi, niin Garminit on vähän semmoisia monimutkaisempia sykemittareita. Saat ehkä parempaa akunkestoa sieltä vähäsen, mutta sitten jos sulla ei ole mielenkiintoa siihen, sä haluat vaan käydä lenkillä ja se mittaa ne jutut ja that's it, niin ehkä Polarin Flow-sovellus ja tämä käyttöliittoma on ehkä sitten vähän parempi. Jos ottaa sillä lailla, että et tiedä, pitäisikö sun ehkä liikkua enemmän ja haluaisit, että olisi mielenkiintoa, niin sitten voisi olla parempi toi FIFO Active 5. Mutta sitten jos pistät vähän hintaa lisää, niin sitten siellä olisi myös 255, joka on todella monipuolinen sitten Garminin, enemmän semmoinen juoksusykemittari. Mutta tässäkin menee se ero, että nyt me puhutaan hyvinvointimittarista ja sitten jos sitä vertaillaan suoraan juoksusykemittariin, niin sitten sun täytyy vähän tietää, että kumpaan leiriin sä kuulut. Että aloittelijat on täällä ja sitten jos sä harrastat enemmän sitä juoksua ja tuntuu, että se on sun laji ja sä tykkäät niinkö enemmän yksityiskohdista ja sitten, että se kello on muokattavampi, niin sitten taas se, katso sitä FIFO Active 5 tai sitten sitä Garmin 255. Yes. Kokonaisuutena pistetään video tästä nopeasti pakettiin, niin mä oon tykännyt Ignite-sarjasta, mutta nyt ehkä semmoinen lievä pettymys. Mittari on edelleen hyvä, mutta tavallaan ei ole tullut mitään sillä tiedätkö uutta ekstraa, minkä takia sun pitäisi päivittää esimerkiksi 2. Se suurin juttu tuntuu olevan AMOLED-näyttö. No se on hieno, mutta sitten mua harmittaa niin kovasti, miten paljon se syö sitä akunkestoa, niin on vähän sillä varauksellinen olo. Tekis mieli kovasti suositella kaikille, mutta sitten mä en tiedä, että miten nopeasti menee hermo, kun itsellä tuntuu olevan välillä hermo vähän koetuksella ton AMOLED-näytön kanssa. Akku saisi olla pikkusen isompi, että se latausväli ei olisi niin lyhyt arkikäytössä ja normaalissa käytössä. Et ehkä mä sanoisin, että mittari on hyvä, mutta sitten se on aika pieni se raja, että jos sä koet, että sä et niin hirveästi tarvii eri ominaisuuksia ja sua ei välttämättä niin hirveästi kiinnostakaan, niin, ja sä oot enemmän hyvinvointityyppinen, niin sitten tää on sulle parempi. Ja sitten jos vähän epäilyttää, niin sitten lähdet sen Pacerin kanssa pois kaupasta, niin kaikki asiat on sitten hyvin. Jes. Eikä tässä ollut tärkeimmät. Ei muuta kuin seuraava video. Morjens.